Sunnuntai. No niin, ryhmä on Kärnänkoskelle saapunut. Hieno paikka. Vittu. Ei muuta kuin kattelee näitä mitä tältä erää löytyy ja löytyykö mitään, mutta revanssi toukokuisesta setistä. Vettä on aika vähän. Haasteita on, mutta eipä se. Eiköhän me tuolta jotain löydetä. No niin, nythän se alkaa kohta perho lentää. Totta kai. Mitä mieltä? Meinaako taimenen napata? Kyllä tänään käskytetään semmoista ihan näppärää 60 taimenta vähintään. Jaa, katsotaan onko täällä yhtä kovat puheet. Mä käskytän tota nuorta haavimiestä, kun tulee teilaa mulle kohta tosta semmoitteen taimenen, että auta pois. On ihan suhteellisen makeen näköistä. Itikkaa menee tossa semmonen 67 miljoonaa. Niin kuvataan jotakin tapahtumaa, niin kuvataan tätä vesiperhosten määrää. Tää vois kuvitella, että tässä jotakin pintomista voisi olla tänään vielä. No niin, siinähän tossa kohtaa leipas joku jalokala pinturia. Jotain pintajotakkaa se haki. Ja veikkaan, että imitaatio ei mene yksi yhteen, mutta jos olisin taimen, niin kyllä tommosen isosääsken nappaisin tosta. Tai miksei haidi just. Katsotaan. On muuten huumoria kun se lyö tohon kiinni. Missähän se menee se perho? Ei mitään. Joo. Ei havaintoa perhosta kyllä. Tossa se menee. Pientä viistotusta. Joo. Ei mitään hajua mikä on. Jos vähän tämmöstä. Täynävä. Ei oo. Ei, koottori. Kyllä se on meidän ystävä. Lopetaan sinne sitten pois. Joo, ja ettei se perhoo viennyt. Kurkku hyppii, hei! Kurkku! Vedäpä siitä suoraan kuule rantaan. Tai tehdään tällä. Anna sinne vähän löysiä. En mä anna mitään. Vedäpä siinä sitä. Sehän tuli hauki vielä syötyä sitten. On mutta oikeesti hyvä. Kyllä se hauki ihan hyvää on. Sinne se lesi liekkeihin ja hyvää se on. Joo. Säynävä. Löydettiin tälläkin reissulla säynävät. Kyllähän siinä joku kopas. Ei se silmä valehdellut taaskaan. Pitääkö se teilata? Se on niin jukava. Joo, kyllähän säynävä pitää aina teilata. Teilaappa säynävä siitä. Siinä kuulkaas katsojat säynävän teilausta parhaimmillaan. Saat kyllä ottaa siellä se. No, siinä on meidän iltapala. Siinä oli teilaus. Yes. Sunnuntai 6 aamulla. Niin on sunnuntai. Joo. Luvan toinen päivä alkamassa, tai oikeastaan alkanut jo aika pitkälle, mutta aamuhoidot hoidettu niin sanotusti ja käyty vähän pesulla ja
ja kahvit keitetty ja noin poispäin. Niin. Lämpöä ilmassa 25. Vedenlämpö. Sanotaan näin, että viittavaille menossa koski kiinni. Aika vaikeata voi olla, mutta eihän se yrittämättä ainakaan tuu mitään. Että... Ahavenainen. Aika jees. Siinä olisi ruoka-ahvena, jos vaan olis. Jos vaan olis. Senhän vois laittaa kyllä haaviin sumppuun. Semmonen 30. Ehkä 30. Katsotaan, jos se pysyy siinä. Joo, eipä sieltä tullut lisää aapoa. Päästämme aapon siis takaisin valtakuntaansa. No niin, katsotaan, olisiko siellä vaikka ystävämme Gru. Siinähän hän. Ystävämme Gru. Se on vihernieriä. Nieriä viheriä. Jopa joo. Olisi nyt ollut edes iso ahven. Nyt haavini on limaajan. Voi. Jopa joo. Jospa se illemmalla muuttuisi toi kala tosta semmoseksi täplätakiksi. Joo. No niin, täällähän alkaa olemaan evästä. Evästä alkaa ole. Joo, kyllä on miehekkäät setit. Kyllä näillä jaksaa taas. Joo, kyllä se täytyy perinteistä pitää kiinni. Ja Kärnällä uimassa käydään. Teventti. Oolin. Mitä löysin? 5 senttiä oli. Uskuaine. Joo. Napen kanssa kalat mieheen, eikö näin oo? Missio on saada Napolle taimen. Kyllä näin on. Millä me otetaan sulle taimen? Onko se niinku... Pinturilla tai jollain ahvenstriimerillä. Niin, ja raakaa itseluottamustahan se vaatii. Niin, totta kai. Eiks näin oo? Joo. Jyskyltä terveisiä kalamiehille. Joo, kiitos takaisin. Tässä on se Siinä olisi kalan paikka jo tuossa alhaalla. Konsta siellä heittää. Katsotaan tapahtuuko mitään. Nyt on hyvä taime. Hei! On hyvä taimenkin. On. Älä mene sinne. Se voi tulla jalkoihin, kato. Tukkoista vaan!
Jumalauta on vahva. Älä vittu. Joo se. On komea touhu. Oh. No niin mä nosta. No valua paljon. No se on nyt siinä. Valuta. On eväleikkuu, saadaan syödä toimeton. Ei jumalauta. Ensimmäinen. Oli se eka heitto tonne. Laita vielä veteen vaan haavin. Tuli ihan vitu hieno. Saatanan komea. Sulla oli hyvä aapohantsi. Joo. Nyt on nopea kyllä vähän kirittävää sitten. Joo. Katsotaan nyt tarviiko sitä ottaa. Sitä menee 60 rikki. Sehän on 60 kala. Eväleikkuu. Vittu on muuten joku nousukkaan vähän värin. Ja ihan vitun läsnä. Pitäisikö se tuohon rantaan iskee vähän? Mitta siinä, saadaan tosta mitta. Häh? Saadaan tosta mitta, jos sulla on mitta siinä. Oo. Tää on ihan suorana meinaa rauhallisena haavisena. Joo. Täytyy kaivaa mulla täällä niin. Pari pönökuvat sitten. Joo. En mä oikein tiedä kyllä. Osa se makia syödä, mutta... Häh? Olishan se. Tosta. Me saadaan se... On se lähellä 60, mutta ei se taida ihan olla kyllä. Oota mä pidän siinä. Nyt on nollassa. Se vitun lähellä. 60. Tasan 60. Oi jumalauta on reissun alku. Ai. Heitä puhelinen, mä otan pönöt sen. Ei jumala. No on. Ei olekaan näin. Onneksi tultiin käymään alhaalla. Joo, älä muuta sano. Pihaisin pikkukalainen aikin, että heitä se kuva. Ei mä otan ton niskan ekan. Joo, tossa se oli tossa. Tuolta se löi kiinni. Mitä vittua? Tota on ihan eri värinen kuin moni muu. On ihan vitun tuo. Oota, pidä siinä vielä hetki. Näyttää ihan laksilta. Kato. Ormeutus. Mitä vittua? Jaa, mitäs sille pitäis tehdä? On tää niin iso, että pitäisikö päästä? Niin, mä oon samaa mieltä. Päästetään vaan. Kyllä me ehditään niitä 50-vuotiaita nyplään vielä sitten. Kyllä se näin on. On se komea. Kyllä se näin on. Päästä vaan pois. 60 nätti. Kannatti tulla. Nätti tosi läski. Läski kaverini. On muuten joo. Onko heinäkuussa hyvää streamer-kalastusta? No, kyllähän sitä vois niinkin sanoa. Siinä se mölli. Jes. Jumalauta. Käydään penkalla. Katsotaanko näin, että toimet helposti saada? Jaha, olisiko se perhokavat nippuun ja... Nyt tää on kyllä opas ollut. Ai niin on mitään, mitä kaupalla ottaa. Mä oon muistinkin. Veis nyt sinne. Noniin. Joo, sieltähän iski aika komea eväleikkuri kylläkin. Mutta komea kala silti ja vahva ötökkää, että tosta se narautteli. Just tuossa mietin, että olisiko pitänyt ekat heitot ottaa videolle, kun tuli ekalla uitolla tonne niskan nieluun. Niin. Vaan enpä ottanut videolle, miksipä olisin ottanut. Mutta saatiin paha makea kala videolle. Ja ennen kaikkea syöveriimme tonne aivoihin. Siellä se on. Joo, kyllä se on nyt kamojen kasaus ja kotiin lähtö. Ei ollut helppoa tekemistä, mutta kyllä tää on silti ihan mukavaa puuhaa vieläkin. Ei muuta kuin ensi kohteeseen.